Ympäri Eurooppaa 17-vuotiaita nuoria otettiin tähän käännöskilpailuun. Sai valita ihan minkä vaan kieliparin EU kaikista kielistä ja sitten jokaisesta maasta valittiin yksi voittaja siihen. No, koululla oli jotain infoa tästä kilpailusta ja sitten opettajat otti joihinkin oppilaisiin yhteyttä, että jotka saattaisi olla kiinnostuneita tästä kilpailusta. Ja sitten päätin, että sehän voisi olla hauska ja lähdin mukaan. No, tähän tarvitaan hyvää kielitaitoa, vieraan kielen taitoa, ehkä monienkin vieraiden kielten taitoa, koska kielitaitohan on tämmöistä, sinä voi niinku käyttää muitakin vieraita kieliä hyväksi kuin sitä yhtä. Sitten tarvitaan hyvää äidinkielen taitoa, hyvää kirjoittamisen taitoa ja ehkä vielä hyvää tämmöistä yleissivistystä. Eli osaa yhdistää asioita ja osaa ilmaista itsensä ymmärrettävästi ja selkeästi. No, se on musta tosi hieno asia, että kannustetaan tällä tavalla kielen opiskelijoita ja kielen opettajaa tässä kielen opiskelussa. Minusta se on erittäin merkittävä asia. Se on tosi mielenkiintoista, että miten kielet toimii eri tavalla ja sitten miten sen saman asian saisi ilmaistua omalla äidinkielellä, mikä kuitenkin ajatellaan ja ilmaistaan toisella kielellä ihan eri tavalla ja eri sanonnoin. Mun kielipari oli englannista suomeen, mikä oli aika looginen valinta, koska on IB-lukiossa, mutta ja mä oon valmistaudun, mä oon aina harrastanut kuitenkin englannin kieltä. Ja sitten mä kertasin jotain sanastoa ja en mitenkään sen kummemmin. Se oli semmoinen yhden Word-sivun mittainen englanninkielinen teksti. Se käsitteli eurooppalaista identiteettiä. Siinä joku ihminen kertoi, kuinka se on tehnyt sukututkimusta ja mitä kaikkea se on saanut selville sen suvun historiasta Euroopassa. Ja se oli ihan mielenkiintoinen. Siinä oli paljon erilaisia lauserakenteita ja kaikkea. Ihan monipuolista teksteistä oli tosi mielenkiintoista kääntää. En tiedä, mä oon aina, se oli kyllä yllätys mulle, että mä sen voitin, mutta tietysti tosi kivaa. Mutta aina on tietty tykännyt ja ollut kiinnostunut englannista ja ehkä harrastanutkin jonkun verran sellaista kääntämistä kotona. En mitenkään tässä mittakaavassa tai mitään, mutta aina miettinyt semmosia asioita. No, seuraavaksi mä pääsen sinne Brysseliin palkintoseremoniaan, että sehän on tosi jännittävää ja hienoa päästä sinne tutustumaan kanssa.